Ei kai taas! Joku vei lempiteeni! Kuka se oli? Tämä tarkoittaa siis, että kahviboti tekee jekkuja! Ei hätää, Woo! Mä hoidan. Järjestelmän mukaan joku tuli tänne viime yönä 2:30 aikaan. Ja pidemmittä puheitta. Ne kelmit! Kiinni jäivät! Robotit vohkivat pyjamani ja lempinalleni ja pitävät lempiteestäni. No niin, nyt riittää. Menkää töihin siitä. Huh?